Tekoäly ei ole mikään simppeli työkalu. Se on uusi teollinen vallankumous, ihan oikeasti. Ajattele sähköä 1900-luvun alussa. AI on just sitä. Se tulee muuttamaan ihan kaiken teollisuudessa, luovuudessa ja bisneksessä. Kyse ei ole enää yksittäisistä härpäkkeistä tai tehokkuusparannuksista. Tämä on täysin uusi tapa ajatella, jossa sun luovuus ja strategia moninkertaistetaan tekoälyn avulla, ei korvata. Nyt sun firmalla on 2 polkua edessä. Polku 1. Oot sivustakatsoja. Sä odotat, seuraat uutisia, ehkä testaat jotain ilmaista työkalua ja toteat, että ei tää vielä koske meitä. Sä odotat valmiita ratkaisuja. Mutta vaarana on, että kun ne ohjeet on selvät, peli on jo pelattu. Ne, jotka toimii nyt, on jo rakentaneet ylitsepääsemättömän etumatkan. Tai sitten polku 2. Oot arkkitehti. Arkkitehti tajuaa, että tulevaisuutta ei odoteta, se rakennetaan. Sä et näe tekoälyssä vaan työkaluja, vaan rakennuspalikoita. Sä kysyt, miten me voidaan tällä palvella asiakkaita paremmin? Miten luodaan jotain, mikä ei eilen ollut mahdollista? Arkkitehti on valmis oppimaan, kokeilemaan ja johtamaan. Tämä vallankumous ei odota. Se tapahtuu nyt. Kysymys ei ole enää jos, vaan miten. Jos oot valmis olemaan tulevaisuuden rakentaja omalla alallasi, sun on toimittava. Koska jos et ole, joku muu on jo täydessä vauhdissa. Mieti sitä.